talvi tuli niin sanotusti. Tästä se ihan oikeasti alkaa ja nyt on aika jo tällaista kylmää ilmarintamaa täällä Etelä-Suomessakin. Mutta aloitetaan kesästä. Mitä kaikkea te olette tehnyt ja kerro ihan oikeasti miksi? No jos mennään viime kauden lopetukseen, niin siellä luonnollisena asiana fysiikkatestit ja niitä kesän mittaan on jokainen tahollaan sitten petrannut ja leirikausi me aloitettiin ensimmäisten osalta jo tuossa heinäkuun puolessa välissä. Toistaiseksi on mennyt kaikki hyvin, muutama pientä jopin postia lukuun ottamatta ja osa joukkueista suurpujottelijat nyt kärkenä kävi Argentiinassa ja lopputulema oli hyvä ja näyttää, että ollaan valmiita Söldeniin. Kyllä kundit laski parhaillaan tosi hyvin, että siellä oli välillä jopa ihan maailman huippuja vastassa, niin kuin meidän huippuja vastaan, niin kyllä me annettiin pataan niille, niin kyllä meillä oli ihan hyvät odotukset Söldeniin. Mikä sut ajoi Italiaan ja Firenzeen? Tyttöystävän perässä mentiin. Et se halusi opiskella siellä ja mulle nyt se oli hyvä mahdollisuus, kun Firenze on lähempänä Alppeja kuin mitä Helsinki on, ei tarvitse lentää siinä välissä, niin se on aika kätsä. Sä viime keväänä vaihtelit just uudet välineet käyttöön, mikä tuntuma sulla nyt on, kun niitä on päässyt testailemaan, niin millä mielellä? Viime kaudella just suuri ongelma oli se, että ei ollut oikein semmoista tasaisuutta kisoissa eri olosuhteissa, niin se oli yksi syy, miksi mä halusin kokeilla muita ja mulla oli Nordica on aika hyvä avain siihen, että nyt kaikissa olosuhteissa itse asiassa lasku on tuntunut aika varmalta ja semmoiselta, että oikeasti pystyy tekemään niitä asioita, mitä haluaa. Et siinä on aika paljon potentiaalia. Niin kuin varmaan suuri osa teistä on lukenut, niin erittäin lupaava jäätikkö leirin päätteeksi sitten jalasta kierukkavamma. Mikä oli se ensireaktio ja ensimmäinen lause, mikä pääsi? Kyllähän mä heti ekana tiesin, mitä siinä tapahtui, koska mulla on kerran aiemminkin mennyt polvi, niin se oli aika selkeä heti. Et aluksi tuli tosiaan vähän rumia sanoja, mutta sen jälkeen sit piti alkaa jo niinku miettiä, että ei se siihen jää. En todellakaan ole luovuttanut, että nyt ehkä on jopa vielä selkeämpänä ne tavoitteet ja niin kuin sanoit, niin kesä ja syksy meni tosi hyvin, niin mulla on ihan selkeä tavoite ja selkeä suunnitelma siihen, että nyt tuli vaan pikku breikki. Oli leikkaus viime keväänä helmikuussa ja sitten tämä iso leikkaus ja siitä sitten palauduttiin ja kaikki on mennyt ihan hyvin ja ollaan vähän aikataulua jopa edellä tällä hetkellä, että ihan hyvältä näyttää. Tosiaan ensimmäinen kesä nyt 3 vuoteen, kun ei ole operoitu mitään, niin nyt on sellainen vähän niin kuin terveempi olo, terveempi kesä alla ja vielä terveempi syksy alla. Mun mielestä niin kuin on syytä niin kuin tällä kaudella myös odottaakin meiltä jotain, niin eiköhän me pistetä some sekaisin.